Moi, olen Vaishnavi Chinnikrishnan kotoisin Intiasta. Nyt asun onnellisesti Salossa Suomessa. Minusta voi sanoa, että pidän prosesseista, ihmisistä ja ongelmien ratkaisemisesta tässä järjestyksessä. Olen valmistunut biolääketieteen tekniikasta. Se antoi minulle vahvan teknisen pohjan ja kysyä aina, miten tämä toimii. Tämä uteliaisuus vei minut mielenkiintoisiin työtehtäviin. Aloitin työurani patenttianalyytikona, jossa tutkin uusia keksintöjä joka päivä. Sitten työskentelin Alsekilla prosessikouluttajana. Tein koulutusmateriaaleja, ohjeita ja koulutin työntekijöitä ja tiimejä prosessien parantamiseksi. Sitten työskentelin Barclaysilla prosessiasiantuntijana HR-tiimissä. Käsittelin työntekijän elinkaaren rekrytoinnista ja eläkkeelle SAP HR-järjestelmässä ja myös paransin prosesseja ja autoin automation hankkeissa. Lyhyesti sanottuna, jos jotain piti järjestää tai selkeyttää, ihmiset tulivat yleensä minun puoleni. Uskon, että omat vahvuuteni ovat selkeä viestintä, prosessi, kehittäminen, ohjeiden ja rauhallisuus myös stressaavissa tilanteissa sekä osaan MS Office hyvin. Olen ystävällinen, sosiaalinen ja vastuullinen. Minulle on tärkeää olla helposti lähestyttävä ja tehdä asiat paremmiksi sekä työnantajalle että työkavereille. Kielessä puhun tamilia äidinkielenä ja englanti sujuvasti. Opiskelen suomea A2.2 hitaasti, mutta varmasti Salossa. Nyt toivoteni on etsiä Suomessa mahdollisuuksia, joissa voin kautta osaamistani ja harjoitella suomea paremmin, myös oppia uutta joka päivä. Kiitos paljon, että katsoit videoni. Jos ajattelet, että voisin sopia tiiminne, olisin iloinen yhteydenotosta. Mukava päivän jatkoa. Nähdään!